Aleksi Elorin viime viikolla 3 kärkipään peliä, 3 maalin peliä, meille 3 niukkaa tappioa, niin millainen se oppi viime viikosta joukkueelle oli? No, saatiin pelattu tosi kovia pelejä ja nyt ei saatu niitä maalin pelejä niin käännetty itselle, mitä sitten siinä aikaisempina viikkoina saatiin, että ne on pienestä kiinni, jokainen peli on pienestä kiinni ja pikkujutusta se jää vajaaksi, että ei saatu niitä voittoja kotiin. Niin, varmasti ehkä yksi isoimpia juttu oli se, että meillä peli ailahteli pelin sisällä jonkin verran, niin kuinka sitä 60 saataisiin taas vähän ehjemmäksi? Joo, ihan totta, että siihen tuli heikkoja jaksoja, aina totta kai niitä tulee, mutta että niitä pitää saada vaan vähän vähemmällä ja sitten kun niitä tulee, niin ne pitää taistella läpi ja tuolla vastustajan päätyy sitten sieltä, että kyllä se sieltä niin kuin vaihto kerralla keskitytään siihen yhteen vaihtoon, ei lähdetä yhtään asioiden edelleen miettiä mitään lopputulosta tai mitään muutakaan, että sieltä se varmasti tulee. Tänään taas uusi mahdollisuus palata voittojen tielle, kun Ässät saapuu meidän kotiin vieraaksi, niin porilaiset on pienessä voittoputkessa ja muutenkin ollut yleensä aina hankala vastustaja, niin millaista peliä tänään odotat? Luistelua ja kamppailua, että niillä eväillä se tänään kaadataan meille toi voitto, että jos se jää sieltä vähänkään vajaaksi, niin hankalaa tulee. Ja joukkueella on varmasti tosi kova halu tänään kotiyleisö edessä näyttää osaamisensa ja toki ottaa voiton ja samalla myös pistepottia taas kasvattaa. Totta kai, tänään on meille tosi iso peli, että päästään kotona pelaamaan ja tosiaan viime viikolla tuli harmittavia tappioita, niin tänään on meille tosi tärkeä peli ja hieno päivä päästä kotona pelaamaan. Loppuun sitten vielä, niin millainen Tappara tänään jäällä nähdään, että millä eväin pisteet jää meidän kotiin? No niin kuin sanoin, niin se luistelu ja kamppailu, että sieltä se lähtee, että kun saadaan ne kuntoon, niin me voidaan tänään kyllä.